Olemme aloittelemassa tuolla radalla B, luokkaa 2. Helppo PK Special. Nyt kun kaikki toimihenkilöt ovat paikalla siellä, niin voimme aloittaa vielä tuomaria. Toista tuomaria odotellaan. Elikkä rata B on tuolla lyhyt rata ja siellä lähtömerkkinä toimii auton töötti. Luokka on helppo PK Special ja Marite Kristiina Fysikaalinen hoitolaitos. Ja luokka on myös Suola Pohjanmaan Suomen hevoskauppa. Osakilpailu. Luokassa 2 ensimmäisenä ratsastaa Sanna-Mari Luomaniemi Räiskäles ja valmistautuu Maria Rintarisku sekä Merja Kangasniemi. Suoritukset aloitetaan radan sisäpuolelta ja luokka 2 aloitetaan heti kun kaikki toimihenkilöt ovat saapuneet. Nyt näyttää siltä, että toimihenkilöt ovat saapuneet radalle B, eli tuonne lyhyelle radalle. Voimme pikkuhiljaa aloitella luokkaa 2, helppo PK Special, Marite Kristiina Fysikaalinen hoitolaitos ja Suomen hevoskauppa toinen osakilpailu. Ensimmäisenä luokassa ratsastaa Sanna-Mari Luomaniemi Räiskäles, Jyrkin yksityisratsastajat ja valmistautuu Maria Rintarisku sekä Merja Kangasniemi. Tuomareina luokassa 2 pisteessä C Milla Alanko ja pisteessä M Pauliina Palin.